Suomalainen Rosenlew on yli 100-vuotias yritys, mutta kuinka Rosenlewistä tuli Sampo Rosenlew? Se alkoi oikeastaan 1987. Siihen astihan Rosenlew oli Rosenlew ihan sieltä 1853, eli nämä kaksi perhettä oli perheyrityksestä puhe. Ja silloin Rauma Repola osti Rosenlew-konsernin. Siinä mentiin sitten 4 vuotta ja se tietysti siinä oli heillä omat syynsä, millä tavalla Rauma Repola pisti sen sitten myi osa kerrallaan pois ja Rosenlewin puimuritehdas jäi sitten viimeiseksi siihen myytäväksi. Ja siitä sitten oli sen aikainen tehtaan johtaja Timo Prihti sai myös ostotarjouksen tästä ja sinä hetkenä vuonna 1990-1991 siinä välissä niin sitten Rosenlewista tuli Sampo Rosenlew ja perustettiin Sampo Rosenlew Oy ja ollaan siinä, missä me ollaan tänä päivänä. Sampon nimi viittaa vahvasti Kalevalaan. Mikä tässä on taustalla? Se on se, mä sanoisin, että se aina kun meillä on kurssia tai tulee vieraita, niin mun tarina on se, että se on se ihmelaite, minkä Seppä Ilmarinen teki. Eli se, mikä teki kultaa ja onnea ja varallisuutta sen omistajalle. Niin siitä se ideologia, että kun sulla on joku puimakone, niin sä myyt viljas, niin silloinhan sä saat sitä rahaa takaisin siitä. Eli kyllä mä näkisin, että tässä on se yhteys, mistä se tulee. Tää Sampo-nimi. Ja kyllä mun mielestä se sopii kun nenä päähän tämmöiseen koneeseen, mikä kumminkin tuo sitä rahaa ja varallisuutta sen omistajalle. Sampo Rosenlewin vahva väri on keltainen. Mikä tässä on taustalla? No keltainen tuli jo itse asiassa 60-luvulla. Et ihan ensimmäinen Sampon puimakone, itse liikkuva Sampo 657, eli niin sanottu Mummo Sampo, niin sehän oli niin sanotulla vasaralakalla maalattu. Mulle on kerrottu, että ei ole vissiin ollut sitten muita värejä sillä hetkellä, mutta kyllä se aika nopeasti sitten jo, oliko se jopa 59 tai 60, niin se muuttui keltaiseksi se väri. Ja sitten se oikeastaan siihen, että kyllä mä melkein sanon, että kun viljapelto on keltainen ja niin se vaan sopii silmään paremmin, että se keltainen on ollut. Mutta onhan siinä sitten kausit 70-luvulla, kun Sampo oli punainenkin. Mutta sitten jossain kohtaa se vaihtui tämmöiseksi sinapin keltaiseksi, tuli Sampo 600 sun muut ja sieltä se sitten lähti takaisin tulemaan siihen keltaiseen, mihin se on tänä päivänäkin. Että kyllä se on pidetty se meidän värinä kumminkin se keltainen ja se on entistä enemmän tuotu tämän päivän tuotteissa nähty, että se on se millä. Ja siihen on aina pyritty, että me metsäkone, että siinäkin on sitä keltaista ja nyt on tää näin, että katsomalla tuolla päin niin näkisi sen saman väriyhteyden, että se on nyt Sampon kone, oli se sitten metsäharvesteri tai puimuri, että se olisi ne samat, näkyisi ne elementit siellä. Kuinka aikanaan päädyit Rosenlewin palvelukseen? No siinä on pitkä historia, että silloin kun mä valmistun teknillisestä opistosta, niin 1969 niin sitten mä pääsin sitten Rosenlewille töihin ja olin siellä sitten eri tehtävissä. Ja olin siellä sitten, ensiksi olin kotitalouskonetehtaalla ja sitten olin maatalouskonetehtaalla ja myöhemmin sitten niin tulin sinne maatalouskonetehtaalle niin tuotantopäälliköksi ja sitten oli myöhemmin paikallisjohtajana. Sitten kun maailma muuttui ja sitten Neuvostoliitto sortui ja sitten puimurikaupasta niin puolet häipyi pois pyöreästi ja sitten oli aika pitkälle uhka, että se koko liiketoiminta ajetaan alas ja sitten mä ajattelin, että kai sitä kannattaa kuitenkin yrittää, että kun ei noita jyviä varpaiden välissä riivitä, että kyllä siellä puimureita tarvitaan
Ja sitten silloin 1991 vuonna ne oli tosi vaikea tilanne, kun oli pankkikriisit päällä, mutta ja oli se rahoituksen kanssa vaikeuksia kyllä, tosi suuria vaikeuksia, että kun se oli kumminkin niin 60 miljoonaa sen aikaista markkaa, niin täytyy saada vierasta pääomaa. Mutta kyllä se sitten loppujen lopuksi onnistui, kun siinä aikassa sitä väännettiin. Ja sen jälkeen niin, ja sitten ajattelin, että satsataan tuohon vientiin ja siihen sitten satsattiin, että ympäri maailmaa niin mä oon kiertänyt sitten puimureita kauppaamassa. Ja kyllä siinä monennäköistä on ollut matkan varrella. Tämä on melko kulttuurihistoriallinen teko, että Sampo Rosenlöv sai jäädä Suomeen ja nimenomaan Poriin. Niin joo. Kyllä se tietysti ihan tärkeä oli, että silloin meillä oli alkuun, niin oli parisataa henkeä töitä, eikä se ollut alkuun ollut kaikillekaan töitä, että oli osa lomautettuna. Ja sitten saatiin sitä kauppaa käymään vähän paremmin ja sitten taisi olla enimmillään niin vähän yli 600 henkeä töissä. Mutta kyllä siinä oma vääntämisessä on ollut ja täytynyt, niin kuin mä sanoin, että köyhän täytyy olla nöyrä, että kyllä siinä täytynyt sillä lailla olla tiukkaa linjaa vetää, että rahan suhteen ja kaiken muidenkin suhteen. Että kyllä siellä monennäköistä, että silloin kun mä aloitin, niin ensimmäinen isompi homma oli, niin mä hävitin siivoojat ja ostin jokainolle ihmiselle niin harjan, että sai siivota itse työpaikkaansa. Mutta joku sitten sanoikin, että älä vaan sano, että hän siivoo täällä tehtaalla, että hän joutuu kotonakin siivoamaan. Silloin 60-luvun lopulla, kun aloitit Rosenlövillä, niin millainen se yritys oli silloin? No se oli silloin, Rosenlöv oli iso konserni, niin se oli kaikennäköistä liiketoimintaa ja siellä konepaja puolellakin, niin taisi olla joku 2000 henkeä töissä, että se oli kyllä aika merkittävä yritys, että sitten siinä tapahtui sillä lailla, että sitä tietysti pikkuhiljaa niin vähän pilkottiin ja sitten se oli iso muutos, kun Rauma Repola osti Rosenlövin osakekannan silloin 1996 vuonna ja sitten sen jälkeen niin Rosenlöv-brändi sitten vähän hiipui ja toi oli seuraava vaihe, mitä mä tuossa sanonkin, että kun tämä Neuvostoliitto romahti, niin sitten puimurikaupasta niin meni enemmän kuin puolet. Että se oli. Mutta sitten mä tosiaan ajattelin, että kyllä siinä varmaan kannattaa vielä tätä liiketoimintaa jatkaa ja ostin sen sitten aikoinaan. 90-luvulla mukaan tulivat myös metsäkoneet. Mikä tässä oli taustalla? No siinä oli oikeastaan se, että mä oon pikkupojasta asti niin mettässä tehnyt töitä ja katsellut, että siellä olisi semmoinen pienemmän kevyen harvesterin paikka, että kun isoja mettäkoneita oli silloin markkinoilla, mutta pieniä ei ollut ja sitten lähdettiin kehittämään sitä pientä harvesteria ja siitä sitten tuli tuote meille.
tunnetaan tämmöisenä metsäkoneiden asiantuntijana. Millä tavalla sä oot aikanaan tähän maailmaan päätynyt? Joo, se on kylläkin aika pitkä tarina, mutta tulin niin virallisesti metsäkonebisnekseen 86. Mutta sitä ennen niin olin ollut kehittämässä semmoista mittalaitetta yhteen metsäkoneeseen niin viikonlopputyönä. Ja sieltä sitten oli, tavallaan nimi oli valunut tonne isompien valmistajien puolelle ja sain tavallaan nuorena miehenä kutsun tavallaan liittyä silloin alkuvaiheessa olevaan metsäkoneen valmistukseen ja kehitykseen nimenomaan harvesterien osalta. No joo, harvesterit, tietysti jo ensimmäiset monitoimikoneet oli ruma nimi siihen aikaan, tai ainakin silloin huono soundi. Tuli jo 60-luvun lopussa ja sitten 70-luvulla, mutta tämä nykyinen menetelmä, katkotun tavaran menetelmä ja pyöräharvesteri, yksioteharvesterilla, niin se yleistyi 80-luvulla ja alkoi siitä sitten ottamaan osaa. Ja idea on se, että kone menee metsään, tarttuu puuhun, kaataa sen, karsii ja katkoo määrämitalle. Samalla mittaa sen tietysti tilavuuden ja muut tiedot siitä puusta tänä päivänä. Se on se idea, eli se katkotaan metsässä määrämittaan, jonka sitten kuormaraktori siirtää tien viereen. Kuinka paljon tehokkaampi tuommoinen yksi harvesteri on, jos sitä verrataan ihan miestyövoimaa metsuriin? No joo, se silloin kun nämä yleistyi nämä harvesterit 80-90-luvulla, niin usein sanottiin, että vastaa 10 miehen työtä. Nyt sen jälkeen niin tehot koneissa on vieläkin kasvanut, että tietysti ei ole niin kilpailijoita enää metsässä, niitä manuaalikavereita kovinkaan paljon, mutta se on varmasti vielä suurempi. Nämä laitteet valmistetaan pääosin täällä Porin tehtaalla. Kerro vähän tästä rakennusprosessista. Joo, kyllä tässä kohtaa myös puimurit ja metsäkoneet poikkeaa kovasti toisistaan, koska puimuriosathan tehdään ohutlevyistä ja valmistetaan täällä komponentit ja muut ja sitten kokoonpanoon tietenkin. Metsäkonepuolella taas niin ainevahvuudet on huomattavasti suurempia ja meille kaikki komponentit käytännössä tulee alihankinnasta. Eli tämä on kokoonpano. Teräsrakenteet on maalattuja ja sitten tietysti tämmöiset hydraulikat ja moottorit ja muut ostetaan ulkoa. Ja metsäkoneen valmistus on puhtaasti kokoonpanotoimintaa. Metsäkoneissa kylläkin optioiden määrä eli asiakastoivomukset vaihtelee kovasti, että maakohtaisesti maan sisälläkin, eli tosi paljon, ei kahta samanlaista konetta ole linjalla koskaan. Toimit Sampo Rosenlewin toimitusjohtajana, mutta millainen on sun historia metsäkoneiden suhteen? Itse asiassa mun työhistoria alkaa täällä Sampo Rosenlewillä ja se alkoi vuonna 1995, kun valmistuin. Ja työtilanne oli silloin aika huono Suomessa, kun oli laman jälkeistä aikaa ja Sampo haki metsäkoneen suunnittelijaa ja mä hain siihen ja mut valittiin ja tuli sitten suunnittelemaan noita ihan ensimmäisiä Sampo metsäkoneita silloin. Ja mä olin yrityksen palveluksessa silloin noin 2,5 vuotta ja sitten siirryin täältä silloiseen Timberjackiin, mistä tuli John Deere myöhemmin ja olin sitten sillä reissulla 16,5 vuotta metsäkoneiden parissa. Eli tykästyin heti alusta lähtien niin kuin ala- ja konerakentamiseen ja sillä tiellä nyt sitten ollaan oltu. 1,5 vuotta sitten palasit Sampo Rosenlewin ja toimitusjohtajan paikalle. Millaisessa tilanteessa yhtiö silloin oli? No kieltämättä Sampo oli hieman haastavassa tilanteessa silloin, että yrityksen liikevaihto oli useampia vuosia peräkkäin jo laskenut ja meillä oli kannattavuusongelmia ja se oli niinku oikeastaan se syy, minkä takia tähän yritykseen tulin kääntämään tätä tilannetta. Ja nyt tässä on 1,5 vuotta tehty hommia ja tässä kohtaa voi jo luottavaisin mieli sanoa, että me ollaan niinku käänne saatu aikaiseksi ja ollaan menossa kovaa vauhtia eteenpäin molemmissa leikkuupuimureissa ja sitten niinku metsäkoneissa. Jos puhutaan yhtiöstä kokonaisuutena, millainen yritys ja minkä suuruinen yritys Sampo Rosenlew tänä päivänä on? No, tänä päivänä Sampo Rosenlewin liikevaihto on noin 60 miljoonaa
miljoonaa euroa ja noin 60% tulee tuosta leikkuupuimuriliiketoiminnasta ja loput tulee sitten metsäkoneista. Ja me myydään tuotteita myyntiin, eli 90% molemmista leikkuupuimureista ja metsäkoneista menee vientiin ja 10% jää tähän Suomeen. Ja metsäkoneet toimitaan tällä hetkellä käytännössä niin kuin Venäjä lukuun ottamat kaikkiin maihin, missä on tämmöistä niin kuin koneellista puunkorjuuta. Me ollaan aika voimakkaasta jakelukanavaa kasvatettu. Ja sitten taas leikkuupuimureista me ollaan vahva täällä niin kuin Pohjoismaissa. Me ollaan tuossa Keski-Euroopassa ja Itä-Euroopassa. Ja sitten semmoinen erityisosaamisalue leikkuupuimureissa on noin niin sanotut IVY-maat. Et siinä Sampo on toimittanut pitkään koneita ja meillä on siellä niin kuin paljon toimintaa ja hyviä markkinaosuuksia, esimerkiksi Azerbaidžanissa. Sampo Rosenlövin omistuksessa on tämmöinen vahva intialainen sävy. Osaomistajana toimii Mahindra, yritysjätti. Millainen kumppani he ovat? Mahindra on ollut niin hyvä kumppani. Tällä hetkellä heidän omistusosuus on 49% ja Brihtin perheellä on sitten 51%. Tämä on ollut niin strateginen investointi Mahindralle, koska heillä ei niin leikkuupuimuriliiketoimintaa ole. Ja tästä Sammos on tarkoitus niin kasvattaa tuotelinjoja niin, että niitä menee sitten Mahindran jakelukanavien kautta myöskin ja muilla brändeillä kuin Sammolla sitten eteenpäin. Joo, eli puimureiden historia, niin ihan 57 sieltä lähtee ihan ensimmäinen itse kulkeva leikkuupuimuri Sampo 657. Sitä ennenhän mennään, jos taaksepäin mennään vielä, niin Sampoja tehtiin jo 1920-luvulla Sampo puimakoneen. Eli pian ollaan siinä 100 vuoden historiassa, niin jos puimakoneesta puhutaan. Mutta 57 oli semmoinen niin itse kulkeva puimuri ja siitä lähdettiin sitten rakentamaan ja se oikeastaan tämä kaikki niin kuin tähän päivään asti tapahtuma, leikkuupöytä, voimansiirto, niin tietysti siellä on sattunut ympäristö, miten ohjaaja, kuljettaja ympäristö niin kuin huomioitu, niin nämä on muuttunut tietysti paljon. Mutta se, että se puimakone tekee sen työn sillä, että se leikkaa sen ja viljet menee säiliöön, niin se on niin kuin 57 ja liikkuu itsenäisesti, niin voidaan sanoa näin. Sampo Rosenlöv leikkuu puimureita, niin se on yksi asia, mistä ne on tunnettu, mitä tuolla maailmalla on kiertänyt, niin on tämä helppo puhdistettavuus on se ja helppo huollettavuus. Mutta se, minkä on tässä vuosien mittaan kans oppinut, ja se on ihan vaan kiertämällä ja kuuntelemalla, on se, että Sampo on tehokas ja tekee puhdasta jälkeä. Eli tossa on olin ihan tänä syksynä on käynyt katsomassa tämä meidän uuden puimurin mukaan, niin se on niinku selvä viesti tullut tuolta niinku kaikki ketä on ollut. Et se on ollut helppo säätää, sillä se tekee puhtaan materiaalia ja se puintitehokkuus. Mutta se huollettavuus, mitä mä eka ja tämä puhdistettavuus, niin tää on niinku aika moni tämmönen niinku ekoviljelijä, mikä on, niin se huomioi sen myös Sampoissa, että se on niinku millä me ollaan erotuttu ja tunnetaan myös siitä. Millä tavalla näitä suomalaisia puimureita oikein valmistetaan? Millainen on tuo valmistusprosessi? No, valmistusprosessia lähtee tietysti liikkeelle siitä, että asiakas tilaa puimurin ja me saadaan siitä tänne tilaus ja käsitellään asiakkaalta tullut tilaus, että minkä tyyppisen puimurin asiakas on tilannut. Eli kaikki ovat yksilöitä, kaikki puimurit, eli on valtava määrä erilaisia vaihtoehtoja, mitä asiakas voi valita. Ja sen jälkeen se lähtee tuon meidän valmistusprosessiin tilauksen muodossa ja eri osastot valmistaa tietyt levyleikkeet, tietyt hitsaukset ja sitten loppujen lopuksi on tietysti maalaus ja kokoonpano ja
siitä sitten monen tarkastuspisteen läpi, niin syntyy sitten valmis tuote asiakkaalle aikana. No jos lähdetään siitä, että meillä tulee todella paljon tonneja terästä tietysti taloon sisään ja levyvahvuudet, mitä me täällä käsitellään, lähtee sieltä 0,5 millistä sinne 16 milliin asti. Ja kaikki perustuu oikeastaan siihen, että meillä on laserteknologia ollut käytössä tuolta 90-luvun alkupuolelta tai oikeastaan vanhimmat laserit, jo 80-luvulla ollaan varmaan ollut siinä edelläkävijä, mutta tämmöisen nykyisen tyyppiset laserit sieltä 90-luvusta puolesta välistä. Eli sijoitellaan levylle erilaisia puimuriosia todella paljon, että puhutaan tämmöisestä kuin nestauksesta, eli sijoitellaan kappaleet sillä, ettei tulisi hukkaprosenttia paljon. Ja sitten toi nykyinen laserteknologia tietysti antaa sen myöden, että pystytään tekemään hyvin monimutkaisiakin kappaleita yhdestä osasta. Ja leikkauksen jälkeen sitten särmäykseen ja särmäyksen jälkeen mennään sitten yleensä tuonne hitsaussoluihin ja leikatut, taivutetut osat menee hitsausjikeihin ja sieltä sitten toi hitsauksen jälkeen esikäsittely, maalaus ja kokoonpano. Et siinä on se, jos lähdetään sieltä ihan levystä liikkeelle, niin siinä on se levyn kulku. Ja sitten kun mennään kysyit sitä valmistusprosessin aikaa, niin jos me nyt tilauksesta puimuri saadaan varmaan semmoinen, karkeasti voisi sanoa 6-7 viikkoa, niin saadaan varmaan puimurin toimitukseen asiakkaalle. Ja puhutaan sesonkituotteesta. Tietysti meillä on myös hiljaisia hetkiä, mutta nyt on kesä kuumimmillaan sananmukaisesti, niin tässä on kiivas hetki toimittaa tietysti asiakkaalle koneet. Millaisia innovaatioita on tulossa tulevaisuuden puimureihin? Voiko siitä visioida mitään? No sanotaan, että ollaan tietysti pieni valmistaja maailman mittapuussa, mutta meillä on tosi hyvä tuotevalikoima ja ollaan uudistettu meidän tuotevalikoimaa. Sillä ollaan kehityksessä mukana, niin kuin mainitsin, tämä hybridikone, mikä ollaan nyt esitelty, niin siinä on semmoinen tulevaisuuden jättiläinen meille, että sillä mennään sitten jo isompia pinta-aloja ja saadaan isompia leikkuuleveyksiä. On hieno tuote tulossa, saadaan vähän enemmän vielä päätä auki ja markkinoita auki. Tietysti maatalous yleisesti ei ole nyt tietenkään tällä hetkellä, niin ei ole ehkä se paras suhdanne menossa. Mutta seurataan tilannetta ja katsotaan tietysti kiivaasti myös, mitä kilpailijat tekevät. Rosenlewilla ja Sampo Rosenlewillä on pitkä historia nimenomaan Porissa. Mitä mielestäsi tuo yritys on Porin kaupungille vuosikymmenten saatteessa merkki? No kyllä se varmaan sellainen, että ollaan kuitenkin työllistetty merkittävä määrä ihmisiä ja muutenkin. Ja silloin aikoinaan, kun mä sitä rahoitusta hain, niin sitten pyysin kaupungiltani takaustani lainoihin ja 3 miljoonan markan takausta. Ja tämä Martti Simisalmi niin oli silloin kaupunginjohtajana. Hän puolsi sitä, että se melkein kaikki muut pisti hanttiin ja se loppujen lopuksi myönnettiin, että kyllä se oli sellainen tärkeä asia, että se saatiin sitten hanskaa. Sampo Rosenlewillä on arvokas historia. Entäs jos vähän katsotaan eteenpäin, miltä yrityksen tulevaisuus mielestäni näyttää? No, kyllä se tietysti uskotaan siihen, että tuon Mahindran kautta niin saataisiin sitten kauppoja tuonne ympäri maailman. Että kuitenkin ne meidänkin tässä jo muutama vuosi liikevaihdosta oli yli 90% oli viennistä tuli, että kyllä se on niin tärkeä asia, että saadaan nuo vientimarkkinat vetää.